käsky oli ampua pakenevat vangit. Minulla on vanki ja se pitää viedä kenttäoikeuteen niin kuin virallinen käskymäärä. Oli muuten kummempi homma, kun ensimmäistä kertaa teikäläisiä törmättiin. Tehän puhuitte suomea. Meidän kun piti tulla ryssiä ajamaan. Mitä sillä saarella tapahtui? Miksit kerron nimesi? Se on erilainen. Kuten minä. Mikä nyt se nimi? Täällä tuodaan roskaväkeä veristen ruumiiden ääreltä. Tappamista ilman katumusta. Peräiset suspiis. Pojan nimi on Heino. Auttasit itseäsi ja kertoisit mitä oot tehnyt. Kerrot, että et ollut mukana missään taistelussa, etkä käyttänyt asetta. Se näkee meidät. Se haluaa sinut. Osa ylös. Lupaatko? Tulevat sukupolvet tulevat muistamaan meidät sankareina. Lupa. Etkä puhu meistä.